Jaa, siellä kävit lokkerata. Joo. Tilanne oli muuttunut kovasti, että rajavyöhyke oli siirtynyt 100 kilometriä tänne. Sehän on nyt kun se 400 metriä. Venäjän puolta on jo tuo vaara. Ja sitten... Väsää. En mä noin isojakin aina ilmassa nähnyt. Moottoripyörän takarenkaat ja nyt oli tiukka paikka, mutta Sauli selvitti komeasti. Ja takapyörällä hän ajaa koko mäen ylös. Turha sitä etupyörää kuluttaa, se takaperästä menee. Sehän vaan pyörii ja noin. Ja kyllä lähtee. Ei oo kiinni siitä, kyllä se on mies kun osaa ajaa. Vaikka kundi on vasta 15, niin harva mopomies noin hienosti pystyy veteleen tässä näin jyrkässä mäessä. Pikkusen antaa tasotusta, kun laki ei anna ajaa isommalla vehkeellä, kun ei ole ajokorttiakaan miehellä, niin pakko ajaa vähän pienemmillä pyörillä, mutta noin todella komea. Kuten huomaatte vääntöllä, kun missään vaiheessa yritysmalli nyt sairaan pakopulppu, mutta